Terve, se on Jussi-Kalle ja Santtu. Täällä taas ja Santtu täytti joku yli kuukausi sitten 20, niin Täh? No 12, 18. Osaan 18, kuva. Joo. Se oli minä, joka täyttää 21, mutta siis mä tässä kelasin, että mikä olisi parempaa, kun Santtu on 18, niin juodaan Santun kanssa Santtua. Sandelsia. Niin Santun kanssa Santtua. Että meidän pitää nyt esteettisesti avaa nää tässä mikin eessä ja yhtä aikaa. Kolkkaa, nyt. Santun kanssa Sandelsia. Tässä videossa me tosiaan me otetaan random jotain kysymyksiä, mitä heititte mulle ja Santulle, ja sitten me katsotaan mun ja Santun tekemiä vanhoja videoita. Sanokaa kaikki kommenteissa, hei Olaville! Hei! Haattekaa tykkäys? Kaikki on Olavi! No, aloitetaan yhdellä kysymyksellä ja mennään sit kattoon yksi video. Santtu, montako konetonttua vastaan pystyt maksimissaan taistella 4 promillen sokerihumalassa hoplopissa? Et silleen, et oletetaan, että saat semmoses hoplopin, tiiäks, semmoses kiipeilytelineesi, tiiäkkö? Montako konetonttua vastaan? Varmaan 10. Tää on varmaan kuuluisin video, missä Santtu on. Täällä on 442,000 näyttökertaa. Mitä tuo joo, kommentit se, pois päältä? Joo, se tuntuu siltä, että se taitaa myös olla ensimmäinen tyyliin. Niinku video, missä mä silleen kunnolla esiinnyn. Mun on pakko pausaa tähän, koska on suoraan Fitsiltä pöllitty tää intro. Jep. Tää viimusiikki, suoraan Fitsissä. Vittu, nyt täytyy ampua! Vittu, nyt täytyy ampua! Tosta täytyy saada muuten viestiä, niin mulla jossain johtaa. Vittu, nyt täytyy ampua. Toi on kyllä, mä oon kuullut tän niin monta kertaa. Joo, mäkin oon kuuntelee tätä samaa. Ja toi on jäänyt elämää. Santtu, mitkä on sun lempipornosivustot? Pikku kakkonen varmaan. Mä en kattonut pornoa. Ehkä. Jos on joku pakko valita, niin pikku kakkonen varmaan. No onko pikku kakkonen vielä lemppari? On siellä ihan hyvä, mutta... Kuten Santusta näkee, se on kova pumppaari auttaa. Paljon sä nostat penkistä? Perseen. Oikin on jäänyt elämään. Santtu, minkä kokoinen muna sulla on? En mä oo koskaan mitään noita. Täytyisi joskus kyllä ottaa ihan desiin. Mehän otettiin Santun muna desimitan kanssa. Oli yksi tähän desi. Klippi siitä. Pitäisikö sun mitata se muna? Se oli oikeesti vitsi. Mä oikeesti. Pitäisikö se mitata? Varmasti. No niin, tänään mitataan se mun muna. Niin kun me silloin joskus luvattiin. Voitko sä pitää tuot? No. Katsotaas, miten iso se on. Sillä on enää yksi. Palautetaan sitten takaisin. Mahtuu se kevyesti. Siellä on muna. Näyttäisi olevan 1 desilitra. Montako keskiolotta pystyt juoda illassa? Veikkaan, että ainakin 24. Riippuu miten... mikä vitun tehokkuus? Siis miten monta promillea sinä... Eiks paljon on keskiolut, eiks se on, että just nää on keskioluita? 4,7 eli joo, nää on keskioluita. No mä tiedän, ehkä 1. Anteeks. Taas seuraavaksi Santun kanavatraileri, koska tää on silleen niinku... Se on siis loogisessa järjestyksessä. Täällä joo. Lukee, olen 12-vuotias Santtu Valkeakoskelta. Terve, se on Santtu täällä taas. Mä oon 12 Valkeakoskella asun tosiaan. Tää on Valkeakosken seikkailupuiston linna. Niinku Hämeenlinnassa on Hämeenlinna, Turussa oli kai Turun linna, mitä noita nyt on, mut Valkeakoskessa on seikkailupuiston linna ja siellä on liukumäki. Teillä liukumäkeä? Yeah. Miten on mahdollista selvitä elossa, jos on 86,5 partiolaista yrittää jyrää sut joulukalenterilla Paavo Pesusieni sukat jalassa? Toi on aika paha. Mut suosittelisin kantamaan jotain vähän kättä pidempään, niin yleensä sillä saattaa selviytyä. Paistin pannu käy, kolkkaat ne sillä ja jyrät ne sillä kalenterilla. Tää on meinaan kans klassinen video, tällä on melkein 300,000 näyttökertaa. Roses are red, violets are blue, family friendly, PG clean, now give me ads fool. Jonne tein muista, kun oli mainokset kovassa. Ja onko mainoksia, katsotaas. Hei, mä oon tehnyt 53 senttiä tosta, kyllä vaan. Onko? Missä onko. Rajoitukset, ei mitään, on mainokset. 53 senttiä, let's fucking go! Vittu, että on kyllä AdSenset noussut, mitä helvettiä. Mm. Mä muistan, mä kysyin tähän tosi montaa eri tubettajaa tälle videolle. Hurhur, Nova.
Mauton. Mauton, joo. Ja... semmosia, mitä Santtu katto. Joo, mä katson vieläkin itse asiassa hurhureja joskus, vaikka siinä en tee videoita. Häjää, hampu, pöö, se olenkin minä, Hurhur Games. Hui, apua, mitä helvettiä, mistä se tuli? Mistä Hurhur tuli, mitä helvettiä? Oikein hyvää syntymäpäivää, ja Santtu, mä rakastan sun videoita. Quality content, 27, keep it up. Moikka Santtu, mä kuulin, että sä täytät 13 vuotta, joten tosi hyvää 13 synttäriä sulle. Ja hei, muista juhlia ankarasti, eli biletä bro, ja muista syödä paljon karkkiä. Pitun, eli biletä bro. Biletä bro. Moi Santtu, mä kuulin, että sä täytät 13 hyvää syntymäpäivää, mä tuossa olet tämmösen sipulin synttäri lahjaksi. Monelle ei oo tällaista sipulia, toi on vitsin hieno sipuli. Ja tota, joo. Itse asiassa, tää on se sipuli, minkä Nova antoi Santulle synttärilahjaksi vuonna 2017, tässä se on. Siis tää on hyvä klippi. Nolla luksisekuntia. Ole nyt! Nolla luksisekuntia. Haista paskoa! No mitä vittua sinäkin siellä ulkopuolella? Ai se ei meni sekali. Onksilla ihan kaikki kunnossa? Se ei pääse kamerille, niin se tulee vaan. Vähän harmittaa. Siis noin paljon harmittaa, ihan niin, ihan hitusen vaan. Mä haluaisin sitä kuvan, kun sä näytät toi meemiltä nyt. Vittu toi kuva. Tältä näyttää voittaja. Milloin Burger Kingin kaljalle? Mulla on tähän vastakysymys. Myydäänkö Burger Kingissä vielä olutta, kun mä mietin tota yksi päivä, että ne ei silleen niinku mainosta sitä enää, mut saako Burger Kingistä olutta? Saatana. Tää on varmaan yksi mun lempivideoista sun kanavalla. Tän nimi on Tarina tappelusta koulussa. Saatana. Mitä? Otsikkoa ei löydy. Taas dinosaurus tuli takas. Hei. Otsikkoa ei löytynyt. No en. Ihan saatana hyvä tarina tappelusta. Tossahan ei oikeesti, se mä joskus, sit mä taisin myöhemmin julkaista sen virallisen videon, kun mä huomasin, että toi siitä oli. On video, mut siinä musiikit on niin kovalla, ettei kuule mitä sä sanot. Kuin kauan kestää taistella saunatonttuja vastaan, kun niillä on puumiekat? Riippuu paljonko puumiekas on vielä sitä niin sanottua, ennen kuin se tuhoutuu. Vittu ei saa lähteä kuin paskalle käymään tuo ulkopuolella. Jos sä aina katot tätä, tai kukaan tän oppilaskodin ohjaajista, niin haistakaa paska! Haistakaa paska! Mä vaan pyörin tuossa käytävän silleen tälleen näin. Kattokaa ne. Ja siitä vittu heitetään huoneeseen. Ja mikä helvetin tää vammainen paska koulujärjestelmä on? Toi on muuten ihan totta. Mä oikeesti vaan pyörin siinä vitun käytävällä. Ja vittu ei jollekin tyyliin vielä. Niin sinne vaan yhdet vittu heittää mun tonne huoneeseen. Vittu mua vitutti tossa videossa. Se ilmenee tästä videosta, että sua saattaa hieman harmittaa. Noniin, Santtu vittu rikkoo sääntöjä. Gangstu. Ootte idiootteja! Vittu, servattu! Vittu, miten comebackkäätte tosta? Ei ole mitään vittu mahdollisuuksia. Se on niin vittu hyvä juttu vittu. Niinku kameralle. Ootte idiootteja! Mikä on ensimmäinen asia, jonka teet kautta teit, kun täytit 18? Se puna... No niin, se alkoholi alkaa vaikuttamaan. Kuohuviinipullo, joka juotiin semmonen 18-vuotis. Mikä editi on kuohuviinipullo. Siitä on muuten Facebookissa kuva. Aikaa kattomassa. Tässä on Santun kokisreissu ja kattokaa, siellä on Olavi, kun se oli pieni. Vittu, Olavi oli kyllä, siis se on ollut niin pieni oikeesti, mitä helvettiä. Siis kuin pieni voi koira muka olla? Kattokaa sitä! Siis... Verrakkaa pikkusen. Onko vähän vittu rojahtanut, ei? Pikkusen rojahtanut, piski. Ai, derbi senda, huhhuh. On. Nyt meinaan on. Ani mä muistan,
Tää on tyyliin just kun mä olin saanut kortin. Mä olin noin katteet vaihtanut, mutta tossa on niinku näkyy on vakiotanko. Sit mulla oli vielä noin vanhat kaasukahvat tai noin vitun tupet. Tää oli silloin just kun mä olin saanut kortin. Niin mä en oikein osaa ajaa tästä. Niin tyyliin kuukausi siitä kortista jotain. No varmaan vähemmän, tää on varmaan joku vittu viikko. 2 päivää, en mä tiedä, tosi vähän kuitenkin. Mm. En osaa oikein käyttää kytkintä tässä. Mä voin kertoa sellaisen tarinan, että tällä sillalla meillä kävi silleen, että Arsi ja Jere ajo skootterilla edestä ja mä tulin perästä. Ja tää on siis semmonen niinku kävelytie, mutta tästä kyllä saa ajaa mopolla. Et siellä on semmoset kyltit, että saa ajaa mopolla. Semmonen yksi äijä, se yritti ensin lyödä niitä mun frendejä, jotka ajo edellä. Sitten se yritti lyödä mua, ja sitten se lähti tiiäks juoksemaan meidän perään. Niinku me ei menty edes kovaa, ja tossa saa ajaa. Santtu oikeesti kävi toi kypärä päässä, sit siinä on tiiäks kamera päällä, ja siinä vilkkuu punainen valo, ja ei vaan kävelee kypärä päässä tuolla. Niinku vittu kaupassa. Ei yhtään epäilyttävän. Ja kukaan ei sanonut mitään, ketään ei kiinnostanut. Kohta saat laittaa ne tuolla. Sitten siinä on vaan jotain random ihmisiä. No silleen, mitä vittua? Katso, että vittuako toi kuva? Vittuako toi kuva? Ja se on hyvä, kun ei sano mitään. Ja siis, ne on vaan silleen turpa kiinni. Parasta on, että tässä on niin monta näyttökertaa, että ne on saleen nähnyttä. Niin kuin ihan varma, että ne on nähnyttä. Mikä on pelatuin Steam-peli? CSGO. 1289 tuntia, mutta toi on kyllä aika kasuaali. Jokaisella suomalaisella miehellä on ainakin 1000 tuntia CS:ssä. Hyvänä kakkosena tulee TF2, mutta mä kyllä luulen, että jossain Minecraftissa olisi enemmän, jos sä laskis ne tunnit. Ja sit varsinkin kun mulla on niinku mulla on 2 akkonttia ollut koneelle, sit mulla on ollut se Pleikka 3:lle, mulla on se Switchille ja sit mulla on ollut se puhelimelle. Siis tästä mä olin yllättynyt, mitä vitusta mä oon pelannut Maisumerkaariin, niinku mitä helvettiä. Vittu tää on hyvä. Ois, oottakaa hetkinen, mä yritän saada sen. Tämmönen ihmispokemon, jonka nimi... Santtu siis kattoo tätä vittu väärää puolta, tätä takapuolta tosta kohdassa. Joo, en tiedä mikä tän nimi on. En tiedä mikä tää pokemoni on, mutta... Tää on joku Pokemoni tää on. Sitten lähetään ja kato, tässä. Tässä kelaat, että nyt se kattoo sitä oikeeta puolta siitä kortista. Nyt se tajuu, että se kattoo väärää puolta. Mitä vittua? 2 samanlaista korttia. Tää oli ihan vitu hyvä. Tää äijä kattoo väärää puolta siitä kortista. Okei. Okay. En tiennyt, että tämmönen on mahdollista, että täältä voi tulla 2 samanlaista. Mut hetkinen. Ja tässä taas se kattoo niitä. Siinä on toisella puolella eri väri. Sä luulet, että se tajuu. Nää näitä Pokemon Go-kortteja, kun täällä lukee Pokemon Go tuo ylhäällä. No, tää video on varmaan tässä, että se olisi Jusu ja... Santtu. Täällä taas. Hei hei!